Walkers-toiminta on liikkuvaa ja nuoria kohtaavaa toimintaa. Se on semmoinen turvallinen paikka, missä tullaan arvostetusti kohdatuksi. Ja sinne voi tulla hengailemaan, saa uusia kavereita ja kokee niin kuin sitä sellaista, että on tärkeää, että aikuiset on heistä kiinnostuneita. No Walkers vapaaehtoistoimintaa, mutta sai mukaan oikeastaan lähtemään se, että junnut kaipaa jotain, kenenkaan ne voi jutella. Ja mä ajattelin, että mä voisin olla hyvä siinä. Mä tykkään aika paljon jutella ihmisten kanssa ja mä ajattelin, että nyt olisi mahdollisuus tarjota itsestäni jotain. Nuorten kohtaaminen tuntuu kyllä aika siistille. Etupäässä on sitä juttelua niiden nuorten kanssa, mutta se voi olla ihan sitä, että juo kaakaoa ja kahvia ja mietitään ja ollaan hiljaa. Että se vaan, että on läsnä, niin se on jo iso asia. Me haetaan vapaaehtoiseksi aikuisia ihmisiä, joilla on aikaa ja aitoa kiinnostusta kohdata nuoria ja kysellä, mitä nuorille kuuluu ja olla mukana nuorten arjessa. Nuorilla ei ole yhtään liikaa heistä kiinnostuneita turvallisia aikuisia.